Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Tällä kertaa ollaan menossa Kukasta ylittämään. Kattelin tuolla kartasta, että ei näytä ihan samalta tuo reitti kuin viime talvena, eli ei näytä menevä Kukaksen yli, vaan se kiertää täältä Kukaksen niin kuin, Äkäislompolosta katsotua takapuolelta sitä rinnettä, mutta ilmeisesti kuitenkin puurajan ylittää, että käydään katsoa miltä näyttää. Hypätään tästä tonne alkuun, jossa mun 360-kamera sen sijaan, että olisi ottanut videota, niin ottikin timelapsia, semmoista niinku astro-timelapsia, jolla ei tehdä yhtään mitään, eli pitkällä valotusajalla. Mutta GoPro pörräsi, niin pilkotaan sitä toi alkomatka nyt sitten GoPro-kuvana tähän kohtaan. Nyt tulee ruuhkainen risteys. Sitten lähdetään tänne. Eli ensin mennään tonne Karilan suuntaan täältä Äkäislompolon järven yli, lähin tuosta Jouninkaupan pihasta. Ja odotusarvosta on, että siihen saakka kunnes ollaan sinne Kukaksen polulla, niin aika paljon on kävelyä. Ja mennään tälle hissun kissun. Keli on, tää on silleen niinku about nollassa, ihan ehkä 1 tai 2 astetta plussalla. Et olisin toivonut pakkasta, mutta kaikki ei voi saada. Silloin kun ei saada vettä, niin, tai on muuten aivan usvassa, niin silloin pitää lähteä pyöräilemään. Nyt mennään siis 10. päivää maaliskuuta, eli 10 viikon loppu. Eli nyt loppuu hiihtolomat ja selkeästi huomaa, että tämä hiihtokansa on ikääntynyt sitten tässä niin kuin viime viikosta, kun edellisen kerran pyöräilin, niin oli paljon nuorempaa hiihtäjää. Nyt on toi eläkeläiskansa saapunut. Pääsiäisenä tulee taas sitten koko perheiden voimalla porukka ja sitten siitä lähdetään kohti vappua ja sitten alkaa hiihtäjät vähenee ja jossakin vaiheessa loppuu myöskin sitten nämä reitit täältä. Eli kun menee pohjat pehmeiksi, sitten ei tarvitse enää näillä ajeilla, että nämä sitten muuttuvat velliksi. Mutta siinä vaiheessa toivottavasti on sitten maantiet jo kuivat ja sitten voi ajella hetken aikaa maantietä, kunnes polut taas avautuvat. Ja nyt tullaan tähän Äkäislompolon sukuyhdistyksen yhden Äkäislompolokierroksen reittipisteelle. Eli tässä on tästä metsälintujen metsästyksestä, kanalintujen metsästyksestä niin kertova rasti. Toi on semmonen reitti, joka mulla on vahvasti tavoitteena ensi kesänä tehdä fillarilla. Mä en oo kattonut sitä vielä edes kartasta, että miten se menee. Niitä on siis ympäriinsä täällä Äkäislompolon alueella. Ja ainakin osa näyttää pääsevän fillarilla ja oletan, että joka paikkaan, mutta talvella ei pääse. Se avattiin tuossa syksyllä, niin ehti lävähtää lumet maahan ennen kuin mä ehdin sen kiertämään. Niin, Äkäislompolon historiasta ja siitä, kuinka täällä on eletty, niin tämmönen liikunnallinen infopläjäys, että se ei muuta kuin testaamaan, kunhan kesä tulee. Kylläpä tää on niinku ihan mielettömän paljon paremmassa kunnossa tää reitti nyt kuin mitä se oli tammikuulla. Se on kyllä plussakeleistä on kyllä se hyöty, että toi pakkautuu toi lumi niin aika hyvin. Ja tulee tämmönen niinku kova ja melkein niinku asfalttipohja ja sitten on kivasti rekeä, joka kelkan perässä tulee, niin käännetty näissä mutkissa, niin täällä pystyy pikkasen ottaa tältä reunan kautta ja pitohan tällä reunalla on niinku selvästi parempi kuin tuossa keskellä, että keskeltähän se on melkoisen jäinen. Oi. Kiitoksia. Kiitos. Just tähän parhaalle kohdalle osu
Tässä on, tää on mun niinku se, on tässä vielä ollut jäljellä tätä. Tää on kyllä kiva. Just tämmönen mutkitteleva, niin tätä on kiva ajaa. Paljon mukavampi kuin tämmönen suora. Jäi vähän taas tää lähtö tälleen niinku myöhäiseen, mutta onneksi nyt aurinko pysyy ylhäällä jo pitkään. Eilen pohdiskelin, että kun oli aivan semmonen sumuinen kostea keli, että taisi olla koko viikonloppu niin, ettei tule ajokeliä, mutta niin vain tuli tälle päivää. Sitten aamulla kun sitten lopulta heräsin, niin totesin, että kappas, että aurinko paistaa ulkona. Ja menin katsomaan mittaria, että on nollassa. Että tämähän taitaa olla ihan jees. Taaskaan ei ollut mitään ladattuna, että siinä nyt sitten 3 tuntia ainakin, ellei pidempääkin, ladattiin sitten kaikkia kameroita ja fillareita ja muita, että saatiin sähköä mukaan. Mutta kylläpähän tänne nyt sitten lopulta päästiin lähtemään. Toihan on toi Kukaksen ylitys, niin nythän se on palannut ilmeisesti nyt sille niin sanotulle perinteiselle reitille. Mä en tiedä, koettiinko se nyt sitten jotenkin huonoksi se viimevuotinen reitti, olisi mielenkiintoista tietää, koska mun mielestähän se oli ihan loistava. Mut veikkaan, että hoidollisesti on ollut vähän haastava, kun se oli siellä ton Kukaksen päällä, jolloin siellä sitten tuuli liikuttaa lunta. Ja näitähän reittejähän nyt niinku on vähän niinku tyyristä lähteä ihan vain sille, että käydäänpäs Kukaksen päällä korjaamassa reittiä, jos minnekään muualle ei tarvitse mennä. Ihan nyt täytyy taas varoa, ettei jätä yli. Jopas nyt riittää hiihtäjää. No ja tästä sitten kääntyy tänne vasemmalle ylös polku. Ja nyt tässä on sitten ylämäkeä jonkun hetken verran. Elikkä nythän tää ei nouse ihan sinne Kukaksen huipulle, mutta aika ylös nousee kuitenkin. Eli ihan on jonkunlainen ylämäki. Viime vuonnahan sinne siis sehän on se ihan se loppunousu sinne Kukaksen päälle niin aika jyrkkää, että mä että enemmistöllä meni talutushommiksi, koska ei pito riittänyt. Niin nyt on sitten niinku ehkä semmonen vähän loivempi, kun se ei sinne ihan ylös saakka nouse. Mut mielenkiintoista nähdä, että minkälainen alamäki sinne on sitten tehty tonne. Toinen nyt näkeekö sitä mitään maisemia. Tämähän menee nyt sitten niinku maisemallisesti vähän niinku väärää reunaa. Mutta kaikki selviää, kunhan päästään tonne ylemmään. Jos haluatte nähdä, minkälainen tämä maisemat sieltä on, tai niin voitte katsoa vuoden takaisen video. Silloin käytiin 4 hengen porukalla vähän myöhemmin keväällä niin tommonen Kukaksen yli sähköpyörällä vetämässä. Ja silloin se reitti meni tuolta yläkautta ja siellä oli aika paljon kaatumisia sillä reissulla. Oli huomattavan pehmeitä silloin kyllä, että Johanna oli vähän, ei nyt ihan kapean renkaisella pyörällä, mutta vähän selvästi tätä kapean renkaisemmalla. Ja sillä kyllä uppos aika tiuhaan, vaikka oli massaa ihan huomattavasti vähemmän kuin meikäläisellä. Nyt täytyy sanoa, että tätä on selvästi niinku, mä en tiedä milloin ne on tän tehnyt, mutta tätä on selvästi ajettu vähemmän kuin noita muita polkuja. Tää on tämmönen pinnastaan selvästikin pehmeä, eli sähköpyörän, tai siis läskipyörän rengas kyllä jättää tuohon jäljen. Mutta
Ei sille maha mitään. Se on nyt ajattava kun tämä on ja se on melkein, sanotaanko näin, että turha nyt tähän aikaan vuodesta jäädä nyt oottamaan, että se kovettuisi niin, että voisi Fätillä ajaa jälkiä jättämättä, vaan kyllä sitä pitää Fätillä tässä kovettaa ja yrittää ajaa niin, että ajaa pikkasen eri kohdasta kuin noin muut, niin silloin sitten se koko leveydeltään siitä alkaa kovettumaan. Mut voin jo nyt veikata, että toi lasku tuolta niin voi olla sellainen, että pitää vähän mennä varovasti, ettei uppoa noin reunat tuskin kantaa. Aika jännä, miten merkittävä ero on tuolla pinnalla. Tuolla missä on ihan semmoista niinku jääkova se pinta, niin rullaa ihan mielettömän hyvin, mutta tässä kun joka nappula uppoaa tuohon pintaan, niin pitää kyllä niinku, on ihan erilainen voima, mikä tarvitaan pyörän eteenpäin kuljettamiseen. Toki tässä nyt on vähän tätä ylämäkeäkin, mutta silti. Mutta niin kuin epäilin, niin ruuhkaa täällä ei näytä oleva. Eli sunnuntai-päivää mennään ja eläkeläiset tullut tunturiin, niin ne on kaikki tuolla ladulla. Fillareita ei ole paljon ja kävelijät ei ole lähtenyt tänne saakka. Mutkaa on tehty tännekin mukavasti, mutta ei ole sitten, sen verran myöhään tehty, niin ei ole sitten voitu tehdä vielä kallistuksia eikä tullut uutta lunta. Että nyt tähän jos vähän tulisi uutta lunta, semmoista mikä pakkautus kunnolla, niin tästähän tulisi varmaan ihan hyvä, kun tää ajettaisiin. Nyt on vielä vähän sen näköinen, että ei ihan vastaa noita muita reittejä kunnolta. No olisi kyllä kiva, kun nämä vedettäisiin kaikki kerralla. Varsinkin jos näin vedetään tääkin reitti näin, että tää ei mene tuolta avotunturin rinnettä ylös. Niin luulisi sitä nyt sitten lunta oleva riittävästi siinä vähän alempana. Jos se kuulee, mistä metsästä kuuluu aina välillä ääniä, mutta se johtuu varmasti siitä, että lunta putoaa puista. Toivottavasti ei tipu niskaan, ei tule onneksi isoja määriä enää missään. Että sehän on huomattava vaarallista lähteä tuonne esimerkiksi Kukakselle, Kuertunturille ylös silloin, kun menee ensimmäistä kertaa plussalle. Siellä voi olla niin satoja kiloja lunta siellä yhdellä oksalla ja tulla sitten niskaan. Siinä voi käydä huonosti. Eli täällä kun liikkuu, niin kannattaa nämä luonnonolosuhteet huomioida. Täällä on ennen mennyt joku reitti tässä kohtaa. En tiedä milloin, mutta hyvin kauan sitten alkaa olla noin kyltit jo niin kuin lievästi sanottuna lakastuneet. Eli tosta ei enää ihan näe, että mitä siinä on lukenut. Mutta tältä kohtaa se meni niin kuin tää alkupätkä on tästä Kukaksen ylityksestä menee niin kuin samaa mitä viime vuonna. Mutta tuolla sitten kohtapuoli jossain vaiheessa niin tulee jonkun sortin muutos, että katsotaan minkälainen se on. Vähän nyt sellainenkin toi mahdollisesti, jos nyt jostain syystä vetänyt sen kartan väärin, mutta tuntuu äärimmäisen epätodennäköistä, koska kepsillähän se on vedetty. Siinä on kyllä taitaa olla myöskin jyrkin nousu näistä talvireittien nousuista tässä, että musta tuntuu, että noin muualla ei ainakaan yhtä pitkiä jyrkempiä pätkiä ole kuin tässä. Tosin onhan tääkin tehty tälleen kiemurrellen, että ei sitten ihan niin jyrkäksi mene. Aika tarkkaan tässä saa ajaa, että pysyy semmosella uralla, jossa rengas pitää. Heti kun menee tuohon vähän reunaan, niin alkaa sitten vähän upottaa ja sutasemaan. Katsotaan, siinäpä on komeasti oksassa lunta, mutta se ei ollutkaan oksa, kun se oli koko kuusi. Jäi vaan niin tuohon taakse. Joo.
Täälläkin on siis tykkyä näköjään ollut, mutta tullut pääosin alas. Tämähän on ollut nämä kelit tänä vuonna vähän oudot, että joulu ja tammikuu oli ihan älyttömän kylmä ja sitten helmikuu oli hyvin lämmin ja ei tämä maaliskuukaan nyt kovin kylmältä vaikuta, kun plussalla ollaan nyttenkin. Kun maaliskuu on normaalisti vielä ihan kunnon talvikuukausi, että yksittäisiä plussakelipäiviä, mutta nyt ne alkoi kyllä jo tuolta, taisi olla tammikuun loppua, kun tuli ne ensimmäiset lämpimät. Ja sittenhän näitä on riittänyt. Lunta on onneksi paljon, että näin, jos se pysyy tässä niin kuin nollan kieppeessä, niin ei se hetkessä sula. Ja sitten niinä päivinä kun aurinko paistaa, niin silloin yleensä sitten muuten on kylmempi, että vielä tähän aikaan vuodesta. Niin eiköhän näillä vielä, eiköhän tässä vielä, jos 1,5 kuukautta ajeltaisiin, niin se olisi aika kiva. Mutta no jos vaikka kuukauskin. Taas osuu mullakin noita ärsyttävästi noita ulkomaanreissuja tuohon. Niin kuin, ja muita, no mä lasken ulkomaanreissuissa myöskin Helsingissä käymisen. Kaikkia tämmöisiä matkoja tuohon maaliskuun ja huhtikuulle, niin motivaatio on niin tosiaan heikko lähteä täältä pois, mutta ei maha mitään. Joo, siis viime vuonnahan se oli tosta vähän aikaa sitten, kun kääntti tänne vasempaan suuntaan, niin, tai kaarsi, niin siitä se olisi lähtenyt jyrkkänä ylös. Nyt se ei mene tonne ylös, vaan se menee täällä puurajan vaihtumakohdassa. Joo, no täällä on varmasti helpompi tehdä reitti tänne kyllä. Mutta ei tää nyt ollut sitten ihan niin kuin olisi voinut olla ja toivoa. No. Ei päättynyt videolle, mutta tässä tuli toinen pyöräilijä vastaan, joka kertoi, että toi toinen laita sitten tuolta niin on kovaa, joka tuntuu kyllä kivalta, koska tää on nyt aika lailla tämmöstä melko pehmeitä ollut hyvin monin paikoin. Mut joo, siis nyt kun tässä nyt pähkään ja näin, että onko ajamisen arvoinen reitti, joo on tää. Mut kyllä mä tykkään enempi siitä, kun sekin menee tuolta päältä. Vaikka sitten onkin sitten työntöhommia aina välillä. Mut kyllähän siellä ne maisemat on komeammat. Näkyy tunturia. Täältä ei näy kuin tasasta. Tai sitten jossakin hyvin kaukana tuntureita. Noi lähitunturit ei näy tähän. Mutta ei maha mitään. Aina ei voi voittaa. Nyt lähdetään sitten Kukaksen rinnettä tässä kohta alaspäin. Se nytkin jo mennään, koska tästä menee tasaisesti. Siitä tulee sitten vastaan risteys, jossa pitää päättää, että lähteekö Kotamäen suuntaan vai Elämänluukulle. Elämänluukulle en oo mennyt, kiinnostas, mutta siellä on vaan sit vaihtoehtona niin kuin ajaa sit samaa reittiä takaisin tai sit ajaa sieltä sitten tonne Kotamajalle tai sitten ajaa maantietä pitkin takaisin ja maantietä pitkin takaisin ajaminen näin talvisaikaan, niin ei ole ihan kauhean houkuttelevaa. Se miksi en siitä niin tykkää, niin on se, että piennartaa ei ole ihan mitenkään valtavasti, eli jos joku tulee vauhdilla autolla, niin siinä voi käydä köplästi. Kivan oloinen polku näin niin kuin alaspäin mennessä. Oikein mukava alamäki. Täällä oli kuulemma jotain jalankulkijoita, joita pitää vähän varoa, mutta ne on kuulemma sitten jo... Mä sen verran käytin jo tuossa aikaa säätämiseen tuolla ja dronen kanssa leikkimiseen, että mä toivon, että ne olisi ehtinyt sitten ajaa pois, tai kävellä pois tästä mäestä, että ne olisi jo sitten tuolla kauempana. Sehän nyt ei haittaa, jos tasaisella tulee, mutta tässä on aina silleen, että näillä vauhdeilla niin ei ole kiva, jos sinne osuu jalankulkija eteen. Tietysti pitää vähän
silmiä pitää auki kuitenkin, mutta tällä on kuitenkin aika hyvä tää näkyvyys. No eihän ne mihinkään ollut ehtinyt, tuollahan ne on, mutta ei se mitään. Nyt on tämmönen tasaisempi kohta, millä mennään ohi. Se on mitään jännä, kun sitä aina katsoo, kun ihmettelee, kun joku on lähtenyt yksinään tänne niin kuin kävelemään ja noin, mutta niin sitä tulee itsekin tehtyä. Hyvin harvoin mä kenenkään muun kanssa täällä kävelen, että tai kuljen, että yleensä mä oon yksin. Silti se tuntuu, kun on tottunut sitä, että turistit kulkee vähintään 2 ryppäissä, niin sitten näkee yksin liikkuvan aina ihmetyttää. Tän kun ne muutamaan kertaan vielä vetäisi niin, että saisi noita kallistuksia aikaiseksi tänne, niin tää olisi kyllä huomattavan kiva polku mennä. Mutta ei näin mikään kova ollut, kun vertaa noihin, niin mitä tuossa viime videolla vedin sen Velhonkota Tunturijärvi kellokasreitin, niin kyllähän siellä oli aivan jäiset pinnat. Tässä on semmonen, että tuntee kyllä, että rengas tekee töitä tuossa pinnassa, että eikä vain niin, että siellähän se meni niin, että ei kun rullasi vain, mutta tässä tämä kyllä ottaa otetta. Jaha, nyt tässä sitten on vaihtoehto lähteä tonne joko Elämänluukulle kautta Peurakaltioon tai sitten mennään tonne ja mä nyt menen tonne. Elikkä tonne Kotamajalle. Ja tämmönen kevyt lenkki. Nyt alkaa vetää pilveen, niin ja sit joutuu ajaa takaisinpäin kuitenkin. Niin. Nyt on vähän semi-vetelä olo. Jaha. Right moment. No niitä. Nyt jos laitan äskeisen kohtauksen videolle, niin tää joutuu varmaan vähän blurraamaan, muuten ei YouTube anna julkaista. Tai sitten on alastomuutta ja kaikkia. Siinä oli yksi nainen pissalla aivan tuossa polun laidassa. Ja mä oon vaan ollut taatusti ainut ohikulkija koko heidän matkallaan tähän suuntaan. Niin Oi. Miehiä on kyllä ennenkin nähnyt tuolla kuseella tuolla polun varressa. Naiset ne on yleensä malttanut odottaa tonne vessaan saakka, kun tossa ei tässä nyt ihan kauhean pitkä matka tuohon lähimpään toilettiin ole, mutta ei ehkä sitten tajunnut sitä. Tai sitten jos on kova hätä, niin on kova hätä, ei sille maha mitään. Tuohon nyt sitten eteen, niin etupuolelle, niin siitä lähtee ylös Pyhä Tunturi. Sinne ei oikein reittiä mene varsinkaan näin talvella, mutta siellähän monet käy sitten lopputalvesta niin laskemassa sitten helppoa offaria. Ei ole tullut itse mentyä, mutta se on sen verran loivaa, että mä tais mennä noilla liukulumikengilläkin laskea siellä. Että se on semmoista. Aha. Täällähän on nyt mäkeä ilmestynyt tänne. Aikamoinen mäki. Ja ei onnistu. Liikaa tulee laitettua vaatetta päälle. Nyt lähtee ilman pitkiä alushousuja. Viime vuonnakin jäi muuten tuohon kävelyhommiksi toi samainen nyppylä, missä nyt, että pito ei vain riitä. Tässä ollaan vauhtia niin paljon enempi siihen tullessa, mutta ei sitä ole huomaa. No ois tässä vähän ollut matkaa vielä sille pissapaikalle. Hiihtoladun yli.
mukava tämmönen. Tää on kyllä silleen alkaa tässä miettimään, että tätä talvipolkuhommaa, että on ne varmaan Etelä-Suomenkin talvipolut ihan jees, kun mä kyllä niin selkeästi tykkään tästä tasaisella ja mutkaisella ajelusta. Että toi tommonen hyvin jyrkkä pitkä ylämäki, niin se ei ole niin lystiä. Alamäet toki on. Jaha, siihen on tullut vähän lunta. Noin. Tommosia möykkiä, mitä tuossa äsken oli, niin sellaisia, kun semmoinen kun tippuu tuolta 10 kertaa sen kokoinen niskaan tuolla ulkoillessa, niin metsässä kävellessä, niin siihenpä sitä sitten jääpi. Nyt pitäisi päättää, että käynkö tuolla munkilla vai enkö käy, mutta en tiedä. Mitähän teki? Sen verran lämmitti, tekisi mieli mennä sisälle ja lasit on jo valmiiksi huurussa. Mutta tekisi kyllä mieli vähän energiajuomaa, tai siis kolajuomaa ja munkkista. Ehkä mä nyt kuitenkin menen, eikä Kotamajalle tulossa. Noin. No, nyt on munkki syöty ja Kotamajan pysähdys tehty ja sitten lähdetään kohti kotia, eli Äkäslompoloa. Nyt sitten matka jatkuu Karilaan. Sinne minä tässä taidan lähteä. Toinen vaihtoehto olisi kiertää vielä Kesänkitunturi. No, mä voin tehdä vielä päätöksiä tuossa kun pääsen lähemmäksi. Nyt sitten onkin taas kulkijaa varmaan vähän eri lailla kuin mitä tuolla alkumatkasta. Tässäkin muuten huomaa, että on tää vähän täällä plussan puolella nämä kelit ja tää pintaan vaikuttaa. Ei ole yhtä jäinen kuin tuossa viikolla kun kävi pyöräilemässä. Silloin oli kyllä mukavan kova ja jäinen se, että nythän tää on tää nyttenkin, mutta ei kuitenkaan ihan vastaava. Kyllä mä taidan, nyt jotenkin alkaa sellainen ramasemaan tossa kun oli lämpimässä istuskeli, niin taidanpa nyt kuitenkin tehdä niin, että ihan vain kohti Karilaa ja siitä sitten Äkäslompoloon ja kotia. Mutta tää reitti, jota nyt tässä ajelen, niin on se ehkä ensimmäisenä syntyvä, alkutalvessa syntyvä pyöräilyreitti, koska tuonne kahvilalle niin sinne ei pääse muuten. Eli kaikki, mitä siellä myydään, niin kulkee tästä kelkalla. Tässä on nyt semmonen kevyttä alamäkeä nyt Karilaan saakka. On tässä nyt joku pieni ylämäen nyppylä pieni, mutta enimmäkseen hyvin loivaa alamäkeä. Tää on niin loivaa alamäkeä, että alamäkenä sen huomaa. Ylämäkenä vaan niin ajattelee, että on surkea kunto. Että niin ei sillä lailla näy toi mäki kuin paikoin, mutta semmonen nyt ei tarvitse polkea laisinkaan, että tuossa kun päästiin tuohon pikkasen ylemmäksi, niin siitä se sitten lähti alaspäin menemään. Oikein on mukava polku. Tännekin on tullut tämmöisiä pieniä kallistuksia tänne mutkiin, että kun on riittävästi ensin vedetty pohja ja sitten tulee lunta, niin sitten alkaa tekemään noita tommosia kallistuksia, niin kyllä mukavaa vain ajella. Oi että, on kyllä. Tämä se on talvipyöräilyä parhaimmilla, kun vaan olisi vähän vähemmän väkiä, ettei tarvitsisi väistellä. No, ei se mitään. Oi. Noin. Hyvin päästiin. Täällä on onneksi sen verran paljon ajettu
uraa, että on tuosta reunolta myöskin jäässä, että ei pelkästään keskeltä, niin onnistuu toi vastaanajaminen oikein hyvin. Sen verran kevättä pukkaa, että näköjään noi purot alkaa jo aukeamaan. Tässä ollaan vähän niinku kuukautta etuajassa kelien puolesta. Saa nähdä, että miten tää jatkuu ja kehittyy. Noin. Täältä näkyy hienosti noi Yllästunturin huiput. Ja Kesäkitunturi myös. Tässä näin, en tiedä näkyykö videolla, mutta huomaa paikoin jyrkemmissä mutkissa, että rahtikelkalla on vedetty aivan suoraa linjaa ja sitten tuo, joka vetää tätä reittiä, niin on yrittänyt tehdä vähän mutkaa tähän, että tulisi mielenkiintoisempi. On tää vähän niinku tylsää tää tämmönen, nämä suorat pätkät tässä, että mutkanen on parempi. Mutta ei se varmaan tietysti tolleen rahtikelkkaa ajaessa niin lystiä on. Voisi sitä tietysti ajatella niinkin, että ajattelisin niitä asiakkaitakin siinä mielessä, että ne ajaisi ne mutkat vaan nyt ihan vaan sen takia, että asiakkaista on kivaa. Nyt kun siinä on toi vaihtoehto ajaa suoraan tasaisesti siitä, niin se jotenkin ei niin sykähdytä. Mutta lähdetään nyt sitten tästä risteyksestä Karilaa kohti. Tää lenkki on itse semmonen, että tässä aika monta tunturia näkyy matkan varrella. Ei silleen niinku ihan, tän osa näkyy oikein hyvinkin, mutta no ei nyt just ajosuuntaan. Jos jää toiseen suuntaan, niin ei tarvitse päätä käännellä. Niin se jää vähän tonne niinku takaviistoon noita maisemia, mutta no niin, jaha, sitä tulee taas koira ja sillä on mennessä ottaa metsää mukaan. Hyvin suosittuja on nämä reitit tosissaan tuohon koiran ulkoilutukseen kanssa, mutta kiitettävän hyvin ne niiden kanssa kulkee, että ei ole fleksiporukkaa niin kovinkaan paljon täällä. Tai saattaa niillä olla fleksi, mutta ne osaa käyttää sitä. Että olisin kerran nähnyt semmoisen, että koira viipottaa siellä 20 metrin päässä siellä narun päässä. Muuten nämä menee kyllä hyvin tälleen tässä aivan vieressä ja sillä, että pystyvät hyvin väistämään ja eivät häiritti kyllä tätä liikkumista ollenkaan. Että oikeastaan täytyy sanoa, että koiran ulkoiluttajat täällä niin merkittävästi paremmin osaa varoa muita kulkijoita kuin pyöräilijät ja kävelijät. Mutta siinä on niin selkeästikin näkyy semmoinen, että tunnetaan vastuuta siitä elikosta ja kyllähän se nyt tietysti myöskin tietysti moni ajattelee, että kun riski on, että tulee törmäys fillarin kanssa, niin ei se koira ainakaan voita siinä. Oli vähän turhan lämmin tuolla kotamajalla minun makuun. En viittinyt alkaa ihan strippaamaankaan. Tuli niinku sillä niinku hiki siellä istuessa. Nyt alkaa tulla sitten viileä, kun oli tullut se hiki. Ehkä tää tulee hyvä tasapaino nyt tässä. Mutta pitää katsoa kyllä ensi kerralla, ettei ne rehdy laittaa pitkiä kalsareita jalkaan, kun lähde nollakelissä pyöräilemään. Tai sitten pitää olla noin päällyshousut jotkut vähän ohkaisemmat kuin nyt. Et nyt mulla on tommoset kevyt toppahousut, niin ne oli aika hyvät silloin kunnon pakkasilla. Silloin olisi sanonut, että se vielä vähän lämpimämmät, mutta mitä ilmeisemmin se 10 astetta pakkasta on semmonen keli, jossa pitkä kalsari ja toppahousu on hyvä yhdistelmä ja sitä lämpimämmässä niin sitten vähän lyhyt
lahkeisempaa pyöräilyhousua alle. Tai sit jos hommaisi silleen, että olisi semmoset ihan jotkut talvipyöräilyt trikoot, jota en kyllä hanki. Se on jotenkin koomista, jos täällä vetää, niin kun tää ei vetää mitään urheilua ole, niin täällä pitää olla pukeutunut vähän tälleen niin sen näköisesti, että olet niin talvella liikkeellä muuten vaan. Pyöräilyyn tarkoitetut vaippahousut, eikä missä on pehmusteet, niin taas on hukassa. Mutta ei se mitään. Brooksin satulla on aivan taivaallinen. Se ei haittaa yhtään, vaikka ei ole minkään sortin pehmusteita. Sitten jos ajaa jollain muulla satulalla niin, vai muulla pyörällä, niin silloin on aina hyvä olla ne pehmustehousut mukana, että ei paikat turhaa kippeydy. Täällä tää on hyvä tää pohja, kun tänne tää aurinko ei osu, niin selvästi pysynyt jäässä tää reitin pohja. Oikein miellyttävä ajaa. Ja sit kun tää on vielä tälleen pikkainen alamäki, koska teille koko reitti olisi tämmöistä loivaa alamäkiä, niin tähän menisi vaikka 100-200 kilometriä päivään. Että tää meni tää reitti ennen jotakin toista reittiä vähän se, siis silleen useampia vuosia sitten. Mutta täytyy sanoa, että kyllä tää on nyt niinku selkeästi löytänyt paikkansa ja on kyllä kiva ja miellyttävä. Tosin nyt kun tää tässä 2 tunturin välissä, niin tässä on sitten niin kylminä pakkaspäivinä tosi kylmä. No. Kiitoksia. Mä olin niin silleen ajatellut, että nyt on kaikki ulkomaalaiset poistuneet täältä, kun niin se usein tässä suomalaisten hiihtoloman loputtua, niin aika lailla suomalaistuu tää, mutta yllättävän paljon on ollut ulkolaisia turisteja vielä. Tuossa kun kävin Helsingissä, niin lentokenttäbussi kuski sitten sanoi, että ei enää näy ulkolaisia, tai ryhmiä ei enää tuu, mutta näköjään niitä nyt sen verran on kuitenkin, että ehkä ne on tämmöisiä independent-matkailijoita sitten nyt, eli ryhmät on loppu, mutta nämä itsekseen kyllä vielä ulkolaisiakin tulee, ja se on tietysti mukavaa. Hyvä, että tulee. Joskus oli hauska, kun yhden tämmöisen ulkolaisen kanssa ihmetteli, ja se oli sitten kaikilta kavereilta kuullut, että paljon on nuoria aikuisia ja semmoista urheiluhenkistä sakkia, ja tuli sitten tuossa niin vähän ennen hiihtolomien pääsiäisen välisellä viikolla näihin aikoihin tässä vähän myöhemmin, ja kaikki oli eläkeläisiä. Hän oli silleen, että onko hänelle valehdeltu. Että kysyin, että onko tämä nyt oikeasti aina niin tämän näköistä. Tämä ikäjakauma tämmöinen. Mä sanoin, että et sä myöhästyit 2 viikolla. Että silloin oli vielä keski-ikä huomattavasti paljon nuorempi. Mutta on jännä, miten tämä vaihtelee. Siinä on nämä hiihtolomat, niin on paljon lapsia tietenkin. Ja sitten on toi ennen hiihtolomia joulusta, niin on sitten tämmösiä aika lailla eri-ikäistä ulkolaista, mutta huomattavan paljon semmoisia nuoria aikuisia. Sitten on toki niitä sveitsiläisiä eläkeläisiä myöskin. Mutta sitten nyt tästä niinku keski-ikä pomppaa tämän viikonlopun aikana niin ylöspäin semmoinen 30-40 vuotta, kunnes se nuorentuu sitten taas pääsiäiseksi valtakunnan keskiarvoon. Ja no sen jälkeen sitten on vähän mitä sattuu. Et siinä sitten on monenlaista kävijää siinä siihen saakka kun lunta riittää. Mutta se on jännä mitenkä se talvella vaihtelee toi. Eri viikoilla on niinku ihan eri niinku ikäistä sakkia ja ihan erityyppistä porukkaa. Joo, tää on kyllä melkein se paras pätkä. Tätä mä aina kehun edelleen, ja tää on nyt niinku vielä parempi kuin mitä tää oli keväällä, kun se talvella, tammikuussa, helmikuussa. Nyt tää on kyllä ihan loistava. Nythän me aletaan menee
Joo, nää on jotenkin laitettu on tämmöset reunakallistukset niinku kunnossa ja ai että. Tekis melkein mieli kääntyä takaisin ja uudestaan. Toi kuru mikä tossa oli äsken, niin se on kyllä hieno. Ihan parhaita. Jännä, että täällä nyt ei ole yhtään ihmisiä, vaikka mennessä oli vaikka kuinka paljon. Ehkä se on kun kello alkaa viipottaa, niin ihmisiä alkaa nälkä tulla ja ne lähtee sitten. Ne on käynyt aamupäivällä ja päivällä täällä. Aamupäivällä ja päivällä täällä ajelemassa. Niin on se Metson pönttö. Oi, kyllä tää nyt on kyllä ihan loistavassa kunnossa. Ihan siellä on joku käveli. Mieti kun... Taas vähän. Kiitos. Hankikanto ja sukset jalassa, niin just siihen polulle, pyöräpolulle kuvaamaan. No, mitä tietysti niinkin tehdä. Noin. Saavumme Äkäslompolon jäälle. Video alkaa olla lopuillaan kohta. Kiitos kun jaksoitte tänne saakka katsella. Jos tykkäsit, niin klikkaahan tykkää. Jos et seuraa ja tykkäsit, niin kannattaa seurata ja kommentoidakin saa. Siitä on minulle iloa, jos te näin teette, niin joku muukin löytää kanavan ja kasvalta se näyttää löytäneen. Mutta saa tänne enempikin katsojia tulla. Vielä on talvea jäljellä ja varmastikin pyöräilykelejä. Eli seuraava video. Morjesta!